Miksi tulit bisnespäiville? No lähinnä oikeastaan näiden luentojen takia ja sitten vähän saamaan jotain uusia ideoita, joita ehkä voisit viedä sinne meille töihin. Mä tulin vähän haistelemaan uutuuksia, että mitä erilaisia tapahtumatarjoajia täällä on, että minkälaisia tapahtumapaikkoja on ylipäätänsä ja myöskin ehkä vähän katselemaan, että minkälaisia esityksiä täällä on. Ollaan todettu, että täältä saadaan hyviä uusia kontakteja ja tietysti se kiinnostaa. Ja voi laittaa hirveästi rahaa erinäköisiin markkinointitempauksiin, on sitten TV:tä tai lehtiä tai mitä tahansa, mutta kyllä niin kuin täällä näkee ne ihmiset ja saa eri tavalla sen kontaktin ja pystyy puhumaan heille suoraan. Me ollaan uusi yritys ja tavoitteena on saada sitten tietoutta meistä oikealle kohderyhmälle, josta sitten sihteerit, assistentit ja tietynlaiset päättäjät niin toivottavasti on täällä ja me heidät kohdataan. Saadaan tieto perille. Messuissa paras on tämä niin kuin yhteyteen niin kuin verkostoituminen ja tämä niin kuin helppoa täällä. Että on muuten, omasta toimistosta on aika vaikea verkostoutua. Että kyllähän se on, niin kuin se, mitä me lähdettiin tänne tekemään.